Mä tuossa aiemmin Instagraminkin postasin näitä ylileviä paloja. Tulee tämmönen jousisysteemi, helppo käyttää. Tehdään nyt tuohon Volvoon. Siinä on tuommoista putkia. Täällä on sisällä ohuempaa putkia, hyvin luistaa täällä. Ja sitten näitä tämmöisiä holotteja. Leikataan nämä näihin päihin. Siihen menee hyvin tommonen pultti. Kääntyy. Tuosta väännellään semmoset kulumat. Ja sitten tarvitaan vaan pultit siihen, josta väännetään sitä vipua. Joo, tekaisin tuommoiset kiinnikkeetkin tuonne kuorma-auton petille. Tein tämmöset pultit. Siinä on jouselle reikä ja tuohon jousihahalo. En tiedä olisiko se tämmöstä ihan tarvinnut, mutta hitsataan nämä tuonne. Niin, katsotaanpa tuo jousi. Miten on? Siinä tuohon vaan muuta.